Aalto 2004 pääsotaharjoitus testaa ja kehittää puolustusvoimien strategisen iskun ennaltaehkäisy- ja torjuntakykyä. Harjoitus painottuu meripuolustukseen. Tavoitteena on harjoitella joukkojen perustamista ja johtamista, sotilaallisia merikuljetuksia ja valtakunnalle elintärkeän meriliikenteen suojaamista, hyökkäysten torjuntaa sekä yhteistoimintaa eri puolustushaarojen ja raja- ja siviiliviranomaisten välillä.
mitään enää. Eikä. Ei. Tu kuulet loppu. Juu. Joo, antaudutaan. Verta on kylmää. Ihan sama, mennään vaan. Laitaan. Ah. Aalto 2004 pääsotaharjoitus testaa ja kehittää puolustusvoimien strategisen iskun ennaltaehkäisy- ja torjuntakykyä. Harjoitus painottuu meripuolustukseen. Tavoitteena on harjoitella joukkojen perustamista ja johtamista, sotilaallisia merikuljetuksia ja valtakunnalle elintärkeän meriliikenteen suojaamista, hyökkäysten torjuntaa sekä yhteistoimintaa eri puolustushaarojen ja raja- ja siviiliviranomaisten välillä.